se ekat potkut oli äsken? Joo. Väsähtikö se heti? Heti kun otettiin kamera esille. No. No. Pääs kyllä heittää niin hyvin nyt tohon renkaaseen. Joo. Oikein jäi vain odottaa näistä. Se oli ihan niinkö Siinäkin se näkyy, kun se ui niinku ohi ja kääntyi, että äkkiä otti. Aikamoiset hypyt teki kyllä alkuun. No nytkin se junnaa, mutta... Toi toinen, kun siimat meni nyt tonne syvyyteen ja kala tuli ylös. Tarvitsetko sä haavimisapua? Mä en tiedä, mä ehkä kokeilen se irtoissa itsekseen. Siitäkin sen sais vaan poimittua pitkällä haavilla. Niin, mutta kun ei ne oo mukaan. Jep, mä tuun